Muutaman päivän odottelun jälkeen Aveiron satama aukeni taas veneliikenteelle. Sääikkuna oli lyhyt, mutta päätimme hyödyntää sitä lähtemällä kohti Madeiraa. Aallonmurteen takana meitä odotti iso maininki. Iso ristiaallokko teki kulusta aika epämukavaa, ja näin ollen minä olin ekaa kertaa koskaan merisairaan. No niin, suuri kalastaja, näytäs meille. Dorado. Suomalaisten kalastuskikkanämä toimii. Edellisestä kalastaa sen verran aikaa, että pitää taas tarkistaa, että miten nämä hommat oikein toimikaan. Joten perkausoppaasta nyt kohta kerrallaan. Keskellä yötä ei ruveta enää paistamaan, joten fileet menevät nyt muovipusseihin ja sitten jääkaappiin odottamaan huomista lounasta. No niin, 3. päivä merellä. Keli on aika paljon rauhoittunut. Nyt on niin kevyet tuulet, että iso pohja ei jaksaisi vetää ollenkaan, niin vaihdettiin nyt tähän peräseilariin. Tällähän tää kulkee mukavasti. Viime jouduttiin ajamaan moottorilla, kun oltiin tämmöisessä korkean paineen alueessa. Nyt ainakin gripin mukaan se on hiljalleen jäämässä taakse. Kasattaa menoa mukavasti. Tuleeko siellä puhdas merimies? Toivottavasti. Ois sille hiljalleen aika. Siellä on jonkun oma musiikkihetki. Junto à costa, ondas sudoeste e fronteira unidade metro, sendo ondas de sudeste na parte leste até ao... On tiistai, 1. lokakuuta, 5. päivä merellä. Olet suunnilleen 2/3 tästä matkasta kohti Madeiraa takana. Ja nyt vihdoin hommat etenee vähän paremmin. Tässä on ollut kevyet tuulet tähän asti ja lennättää ainoastaan peräseilaria, mutta nyt pystytään vihdoin purjehtimaan normaalilla purjeilla ja tunnille oikeaan suuntaan ilman, ne jatkuvasti paukkuu. Keskiviikko. Reilu 100 meripilin kulmaa jäljellä, eli toivottavasti tänä iltana tai ehkä huomenna aamulla nähdään Madeiran saaret. Huomenna joskus päivällä, riippuen tuulesta. Ehkä aamulla, ehkä iltapäivällä ollaan perillä. Eli noin, sieltä katoaa Irlanti ja Espanja ja tulee Atlantic Ocean ja Makronesian saaristo. Ja tuolla me mennään ja tonne me ollaan menossa. Eli täällä on ruvettu tekemään illallista ja sit seuraa biojätteiden Huomenta. Mä just heräsin tän yrityksen viimeiseen aamuvahtiin. Aurinko nousee ehkä puolen tunnin kuluttua, kello on nyt 7.15. Ja tuolla edessä on nyt just tunnistettu tuolta aamun usvasta tämä niin kuin Porto Santon majakka eli Ilheu de Quima.
3 valkoista väläystä ja sitten pitkä tauko. Semmonen 20 mailia vielä edessä, eli puolen päivän aikaa vähän ennen sitä ollaan ilmeisesti perillä. Maata näkyvissä. Siinä on kyllä oma fiiliksensä, kun 6 päivää on vietetty avomerellä ja katsottu vaan vettä ja taivasta. Ja sitten tuolta horisontista hiljalleen ilmestyy tommonen vuori. Eli tuossa on nyt Porto Santon saari, jonne me ollaan nyt menossa. Semmonen 6,5 meripieninkulmaa takana. Tässä nyt purjehditaan aika hitaasti, koska toi meidän spinakkerikuomi meni viime yönä poikki vähän isommassa puuskassa ja sen takia nyt ei tällä hetkellä saada keulapurjetta virsikirjaan nätisti. Meillä olisi varapuomi kyllä, että tämän pystyisi tekemään, mutta ei tuossa pimeässä viittitty ruveta tekemään. Nyt ollaan melkein perillä, niin voi yhtä hymmenet tälleen rauhakseen. Sä et kuulemma löytänyt joku saaren. Useammankin. Yes, Porto Santo. Piti ankkuroidessa vähän säätää, koska meidän syvyysmittarista oli tulleet öljyt pihalle, mutta onneksi meillä oli käsisyvyysmittari. Mutta nyt asia. Kyllä. Yes. Unlegged. Unlegged. Porto Santon satamassa liikkuminen tapahtui pääasiassa purjehtien Isosaarella. Kävimme tutustumassa Villa Baleiran keskiaikaiseen kylään, jossa Columbuskin aikanaan asui. Näillä tuulen suunnilla näköjään tulee vähän maininkia tänne aallonmuortajan sisäpuolellekin. Kaikki kei. Porto Santon aallonmurtaja toimii vieraskirjana valtameripurjehtijoille. Me löydettiin kuunari Helenan terveiset ja maalattiin kerholippu ja veneen nimi joukon jatkoksi. Jännitystä aiheutti takaa ajanut poliisiauto, mutta ei niitä meidän maalailut kiinnostaneet. Madeiralle lähdettiin yön selkään, että saatiin kiinni suotuisa tuuli. Madeiran kaikki satamat oli täynnä.
Quinta del Ordeen me päästiin, koska saksalaiset venetutut, jotka oli jo satamassa, kävi neuvottelemassa meille paikan. Saimme suojan seuraavan viikon myrskyjen varalle. The barrels, more contact with the wood, more evaporation of the water, concentrate the level of alcohol. Madeiran pääkaupunki Funchal on aika mäkinen. Näin ollen iso osa julkista liikenteestä tapahtuu hiihtohisseillä. Ovet ovat kiinni. Nyt. Committed. Ei ole ennen menty kasvitieteelliseen puutarhaan hiihtohissille. Sukset unohtu. Pullajukka. Mulla oli tällainen, mutta Lassi kissa söi siitä kaikki lehdet ja se kuoli pois. Oliko se yhtä iso kuin tää? No ei, se oli näin pieni. Kohti merenpinnan tasoa. Venetutut vuokrasivat auton ja lähdimme yhdessä tutkimaan saaren vehreitä sisäosia. Levado do Calera Verde oli aivan fantastinen, joskin kapea kävelyreitti. Tää kamppa me... Es ist nur kurz. Luft! Kävelyn jälkeen osuimme ihan vahingossa maatalousmessuun.
Aurinkomatkojen viimeisin kohde on Lanzarote. Eli takana on nyt Madeira ja edessä parin päivän kuluttua Kanarian saaret. Nyt pitäisi olla alkuun tällainen niin kuin mukava keli. Mennään staysailillä ja ykkösreivillä. Madeiralta oli tommonen vähän vauhdikkaampi lähtö siinä. Tuulet kiihtyy niiden vuorten yli tullessaan ja oli semmonen 30 solmua ja melkoinen höykkyytys. Rikkoutunut spinakkeripuomi oli taas käytössä, tosin vähän lyhennettynä mallina. Näin sitä aamu valkenee. Yö on ollut aika pitkä. Tuuli loppu kesken, joten nyt ajellaan moottorilla ja autopilotilla ja yritän saada internetyhteyttä, jotta näkisi, että kuinka pitkälle tämä pläkä jatkuu. Valitettavasti vaan maininki on aika iso, että tuolla sisällä ei nukuta hyvin, koska keikuttaa aika lailla, kun ei ole purjeita tasaamassa. Ja koska lautta nousee, on aika aloittaa aamurutiini, eli aurinkorasu. On myös aika laittaa päivälasit, eli aurinkorasit. Yhä vaan pläkä. Ilma seisoo. Semmonen 3 solmua tuulta, eli 1,5 metriä sekunnissa, eli ei juuri olleskaan. Noi ylemmät pilvet tuolla kyllä näyttää siltä, että kovastikin on tuulta tulossa, mutta milloin se tänne meidän kohdille osuu, niin on toinen kysymys. Vahdinvaihto tehty auringonlaskuun 10 minuutin päästä. Ja tänään meillä on tällaista todella makeat pastellin sävyt. Aamu 1 vahdinvaihto. Suski meni just nukkumaan. Tämmönen 106 meripedin kulmaa jäljellä sinne Graciosan saarelle. Nyt vihdoin tuuli on oikein kunnollinen. Tämmönen 12-13 solmua. Laita myötäinen. Purjeet vetää, ei paukuta ollenkaan. Vene kulkee suorastaan tällä hetkellä kuin kiskoilla ja näin ollen mullakin tuli tossa tämän ylityksen ensimmäiset kunnolliset yöunet, kun ei purjeet paukuttanut eikä vene heilunut ylimääräistä. Huomenta. Mä justiinsa heräsin luultavasti reissun viimeiseen iltapäivän väijyyn. Ja meillä on nyt tommonen 35 meripedin kulmaa perille Kanarian saarille. Aika olennainen huomio myöskin, että nyt ollaan 29 astetta pohjoista, eli tämä tarkoittaa sitä, että tästä on lyhyempi matka päivän tasaajalle kuin Shetlantiin. Niin se matka etenee. Slight or moderate. Northwest 1 or 2 meters swell, becoming 2 or 3 meters swell as the afternoon progresses. End of weather forecast. Maata näkyvissä olisi taas se klassinen huuto. Tuolla ne on Kanarian saaret, tai niistä ensimmäiset, Graciosa, Lanzarote ja niin edespäin. Tälleen pari päivää taas täällä syvänsinisen keskellä ja tuolta sitä maata vaan rupeaa tulemaan. Perillä ja just sopivaan aikaan. Aurinko laskee, kuu nousee, vielä näkee just sen verran, että voi pakata purjeet ja sitten mennä nukkumaan. La Graciosa on kuiva aavikkosaari. Hiekka vaan pöllysi, kun kävimme ihmettelemässä karuja, mutta komeita maisemia. Liskot nauttivat lämpimästä säästä.
kuumana päivänä uimatauko oli paikallaan. Caleta de Sebon kylä oli kuin lännen elokuvista. Vain arokierjät puuttuivat. Mulla on oikoreitti. Tai katsotaan tuleeko siitä oikoreitti ensinkään. Mutta miksi kiirtää, kun voi mennä läpi? Oli kulunut jo 10 päivää edellisestä kauppareissusta, joten oli aika palata sivistyksen pariin ja lähteä kaupoille ostamaan lisää tuoreita hedelmiä ja vihanneksia.